Mun nimi on Janne Virtanen, mä oon Olefit-ketjun toinen osakkaista ja kehitysjohtajan tittelillä. Me ollaan tällä hetkellä Olefit Hyvinkäällä, joka on yksi meidän 50 yrittäjävetoisesta kuntokeskuksesta. Olefit toimii brändin lisenssin alla. Se siis tarkoittaa, että meillä jokaisella toimipisteellä on oma yrittäjä, joka vastaa omasta toiminnasta ja tuottaa juuri sinne paikkakunnalle asiakkaita varten oikeaa palvelua. Olefitillä menee tällä hetkellä itse asiassa todella hyvin. Paremmin kuin koskaan. Me aloitettiin 2016 ja me ollaan pystytty kasvamaan nyt 8 vuodessa 50 kuntokeskuksen kuntosaliketjuksi. Haettiin ratkaisuja ongelmiin, että miten saadaan kustannustehokkaasti, mutta yksinkertaisesti laskutus toimimaan. Meillä on noin 40 000 asiakasta ympäri ketjua. Jokaisella yrittäjällä tietenkin oma määrä, mutta laskun lähettäminen pitää olla helppoa ja mielellään mahdollisimman kustannustehokkaita. Siihen me haettiin ratkaisua Uuvalta ja me myös saatiin se ratkaisu. Tällä hetkellä meillä on palveluista käytössä laskun lähetys, sen seuranta, sen perintä sekä laskurahoitus, eli käytännössä koko laskun elinkaari. Joskus maksuvalvontaa on siis tehty itse ja se tarkoittaa sitä, että me ollaan lähetetty ne laskut itse ihan manuaalisestikin joskus aikoinaan, joko e-laskun rajapintojen kautta tai ihan kirjekuoria nuolemalla, eli siitä nyt tietenkin ollaan onneksi päästy eroon. Silloin se vapauttaa aikaa tuolla asiakaspalvelun päässä ja asiakaspalvelu pystyy sitten keskittymään siihen oleelliseen, eli asiakkaiden kohtaamiseen. Iso suositus Uuvalle siitä, että he ottaa vastaan palautteen ja yrittää ainakin löytää ratkaisuja niihin ongelmiin. Suurin hyöty on kustannustehokkuus, eli aikaisemmin laskujen lähettäminen on vienyt aikaa sekä on ollut kallista. Mielestäni Uuvan palvelut sopii kaikille, kenellä on laskutettavaa asiakasmassaa. Uuva on sopivan pieni, kuitenkin tarpeeksi suuri, jotta he pystyvät ottamaan myös vähän villejäkin kehitysideoita vastaan. Kyllä, suosittelen Uuvan palveluita.